Là bộ bộ khinh số bộ câu quan trọng bộ hai loại đa số xa là cả con số là bộ là bẹt đưa em là bẹt Hello Finn. Täällä on katso. Tämä on yhden jälkeen pitää sohoa sanaa vitsi vuonna mun ihan pisäin kapuksi, mutta on ainakin tilipu kanssa. Very heavy. En ole vielä antanut, minä annan. Money? 700. Yeah. But I give 1000. Oh. Okay. Good luck for you. Yeah. Yeah. Thank you. Where you go home? Finlandia. Finland. Okay. Okay. Thank you very much. Yeah. Yes, yeah. See you. Yeah. Bye bye. Mikä aika? Kattar. Menee niin nopeasti, ettei hyppää. Doha. GR. GR. Oota, no mä en oikein tiedä. 9.15. QR. QR 831. 831.
Mitä se haluaa tietää? Se lippu. No sä näet, sun pitää näyttää tuo lippu. Eikö se tohon laiteta? Mutta Qatar. No tossahan lukee Qatar. Eikö voi... Tai... Vittu kun on selvät säännöt tää. Destination Helsinki. Yes. On Mr. Marco. Yes. And your breakfast. Okay. Total 75 kilogram for check-in bag. All. Yes. Yes, all. Ah, okay, okay. Inside every bag, no battery, power bank, no, electronic. No, no, no. Minä laitan sen Milena. Ja sinä laitat tuohon. Joo. Yes. Alright, finish for the first one. So you have 50 kilogram left. So how many more back? Two, one more. One more. Yes. Okay. You want to shake the weight? If may not over 50, or it's okay. Can put together or no? Can you shake the weight? Let's see. Let me shake the weight. Yeah. Minä en pysty. Tämä on 25. Minä kyllä. Olena. Menikö yli tätä? Okei, mikä on?
How many liters? Eh. Okay. And menihän se yli. Eikö? 21 kyllä. Hei, tossa on. Short and okay. Okay. Everything okay? Yes. Not so much overweight, no. No, no, because you have a 29, but it have 5 kilo left. Ah, okay, okay, cool, okay, good, good. Thank you. Then is everything finish, okay? Yes. Thank you. One, two, three. Miksi powerbankki pitää ottaa pois? Tai passportti. Passportti. Nyt me unohdettiin se. What? Unohdettiin se. What? Vero. Vero unohtu. No.
so what? What do you want? Joku stay on the floor. Ai jaha. D1, D4. Mennään sinne. Vaattori ja kun. 7 minuuttia. Tuolla on vessa. Minä ajan. En halua. Yeah.
Patrepun. Minä tulee lukee vatrefumppat. Mutta tuossa näkyy, että 1 minuutti. Oi jo. Eikä voi... Ei oo täällä. Vatrefumpp. Vatrefumpp. Taks. Hot tax, you got order. Yeah. Okay. Koko ajan vaan nousee ja nousee. Vatrefun. Se piti olla 200 metriä. Vatrefund. Vatrefund. Where is Vatrefund? Ford. Yes, the Ford tax. Refund tax. Oh, well, we have. But they said in here 200 meters. Is that in here or? Well, we find we have. Huh? Is that too far? Yeah, well, always far. Come more and more. Okay. Yeah, behind the behind. Top. Okay, they say here. Vittu. Eka minu... Tuossa perkele. Nyt esille ne teidän tavarat. Next window here. Hello.
Yes. Ehkä ei tarvitse näyttää, mutta kato, en tiedä. Ei, mä luulen. Show luxury goods. Katsotaan. Ei tarvitse. Thank you. Jos näkee jotakin matkamuistoja, niin... Ei ole oikein mitään semmoisia matkamuistoja. Mennäänkö pois? Ei oo.
Täällä on jotakin. Meneekö rikki tommonen? Ei, jos voi kantaa. Valitsen nyt jotain. Täällä on tämmösiä kristallinorsuja. Odota, tää on hyvin kivempi, minä huomataan. 1400. Valitse siitä. Parempi ottaa tuolla kortti. Käydäs kattoo täältä. Täällä on jotakin. Täällä on jotakin, juu. Täällä on kato hienoa. Oho. Vähän iso. Meillä nyt on tämmöinen. Täällä olisi ollut parempia nää. Oh. Tää on 5 000, kato tommonen. Tää menee rikki. Mikä se on? Ei tää oo kiva. Mikä toi? Tässä on 2 000 norsu. Tuk. Kaksi ja puoli sataa.
Merimies. Made in Thailand. Krokotiili ja käsi. Saatana. S17. 117. Mitä minuuttia kestää kävellä? Tak,
Tule minun kanssa. Minun kanssa. Tule minun kanssa. Ai! Rullaporto. Täälläkin on mäkkäri. Thank you.
tickets have been changed for guest S122 to get number C2. All passengers, please stand by boarding at gate C2. Thank you. Tôi đang còn taitaa olla niin kaukana jossakin. Tuolla on mäkkäri. Haluaako mäkkäri tuota? Hopi hopi. Hello. Et sä haluu mitään täältä?
Tämä tykki. Niin, 5000. Jos tommonen on 2000, mä sanon pieni ostama. Niin.